Tässä on lyhyt demo sovelluksesta ostokseni, joka löytyy seijalauronen.github.io kautta ostokseni semmoisesta osoitteesta. Aukee selaimeen ihan heti siitä. Ja helpoin tapa tämä aloittaa on kokeilla mennä suoraan alareunasta tuonne ostoslistasivulle. Tuon lista. Sitten kirjoittaa siihen, mikä lista onkaan. Ja sitten voi kirjoittaa vaikka käsiinkin tänne. Sitten jos häviää se painike näkyvistä, niin kännykän takaisin painikkeesta saa sen näkyviin ja tuon lista. Ja silloin ne on tässä ostoslistalla. Siinä on eroteltuna sitten määrät, jos niitä annettiin, ja nimet. Ja tästä voi sitten ruksailla, mitä on tullut ostettua, ja poistaa ruksatut listalta. Ne ruksatutkaan ei häviä kokonaan, vaan ne on tällä tuotteet listalla, jolloin ne voi ensi kerralla valita jo täältä, ja sitten jotain mitä ei ole, niin voi lisätä vaikka tätä kautta. Ja tuo kakku laitetaan sekin ostoslistalle, ja nyt se on taas täällä ostoslistalla. Sitten tämän ostoslistan pystyy jakamaan tuolta. Tätäkin voi editoida tai jakaa sitten ihan tämmöisenään. Sitten jokaisella sivulla on oma ohjeensa, se löytyy tältä kysymysmerkistä. Tässä on esimerkiksi ohjetta, että missä muodossa tätä ostoslistaa voi kirjoitella. Sitten jos haluaa käyttää vähän enemmän ominaisuuksia, niin voi vaikka lähteä kokeilemaan lataamalla esimerkkiaineiston. Ja tämä sitten poistaa kaiken tiedon, mitä täällä ennestään oli. Meillä oli tuo ostoslista suoraan näkyvissä, mutta täällä on nyt myös kategoriat. Ja sitten on myös tuotelista. Jos katsotaan näitä kategorioita, niin näitä pystyy järjestelemään sitten. Ja tämä järjestys näkyy sitten tuolla ostoslistalla ja halutessaan tuotteilla. Ja jos tästä nyt vaikka Hevin nuolipainikkeella mennään katsomaan, niin se vie tuohon tuotteet sivulle ja näyttää vain Hevi-kategorian tuotteet. Tähän jos halutaan näkymään kaikki tuotteet, niin sitten painetaan tuosta alareunasta, niin se näyttää kaikki tuotteet. Ja edelleen tätä tuotenäkymää voi katsoa kategorioittain. Ja näitä voi täällä sulkea ja avata. Sitten täällä voi merkata suosikkeja ja katsella vaikka vaan suosikit. Ja sitten kun on tallentanut paljon tietoa, niin on hyvä ottaa varmuuskopio, jos haluaa, että tiedot pysyykin varmasti tallessa. Ne periaatteessa pysyy tallessa. Ja tämä tallentaa tiedostoon. Tiedosto tallentuu tänne lataukset kansioon ja se tiedoston nimi alkaa ostokseni alaviiva ja sitten päiväys ja kellon aika. Sitten jos haluaa taas palauttaa tiedostot, taikka sitten kaveri on vaikka lähettänyt Google Driveen omat datansa, niin tiedot voi tuoda sieltä ja se on tästä tuotiedon kautta täältä sitten valitaan se tiedosto, että mistä halutaan hakea. Minä nyt palautan täältä jonkun vanhemman version, joka sitten ylikirjoittaa tuon, mitä mulla nyt on tallennettuna. Ja se lataus onnistui. Ok. Sitten jos haluaa poistaa sovelluksen, niin kannattaa ensin poistaa tiedot ja muutenkin jos on tässä semmoista tietoa, mitä ei haluakaan tallentaa, niin sitten vaan poista kaikki, niin sitten tyhjenee koko sovellus.